eikä tosi YouTubesta, niin. Musta kuin joku aivan paska. Olette saapuneet oikeaan paikkaan, joten on taas aika uppoutua Big Brother Suomi 2020 viikkokertausten pariin, rakkaat katsojat. Tällä kertaa vuorossa viikko numero 10. Ja ennen kuin joku neropatti sanoo, että olen monta viikkoa myöhässä, haluan vain sanoa, että sinä et ole minun oikea äitini. Jos tosin satut olemaan oikea äitini, ei, en tule viikonloppuna syömään poron käristystä. Uuten viikkon herätän sulo soinnulla, kun Marko kärventää aamutuimaan kananmunia. Viikkotehtävänä tällä viikolla on Vintage Tube. Asukkaat pääsevät toistaiseksi ehdottomasti noloimman aktiviteettinsa pariin. Eli he käyvät väsämään videoita YouTubeen. Ruudun YouTube-kanavalle. Miska Haakana antaa asukkaille TVn kautta hieman vinkkejä menestyksekkääseen tubetukseen. Vinkki numero 1. Oli aihe mikä tahansa, tee siitä just sun näköinen ja sun tyylinen. Vinkki numero 2. Yllätä. Älä tee sitä, mitä kaikki luultavasti odottaa sun tekevän. Ja linkki numero 3, heittäydy. Kunhan se sisällä muun muassa kiroilua, tyttöjä bikineissä, saatika naispuolisten ihmisten nännejä, päihteiden käyttöä tai minkäänlaisia massasta eriviä mielipiteitä, menestys on taattu. Bitch. Ensimmäisessä videossa päästään 50-luvun tunnelmiin. Tämä Vilin Tommo Finland cosplay toimiikin erinomaisesti. Yes, makkara, suu pieles. Vili näyttääkin ensimmäistä kertaa siltä, että häivähdys elämän iloa on tuulahtanut hänen sielunsa tämän viikkotehtävän seurauksena. No on kyllä videoiden teosta aiempaakin kokemusta. Vähän kaikenlaisia. Asukkaat pääsevät myös vastailemaan jodelista noukittuihin kysymyksiin. Kuka kanssa asukkaistasi on lopulta poikennut eniten alkupäivinä saamastasi ensivaikutelmasta? Itse ajattelin Vilistä, kun hän saapui taloon, että siinäpä särmä nuori mies, mutta toisin kävi. Tästäkin olisi saanut huomattavasti räväkämmän session, kun oltaisiin vain suosiolla luettu joko ylilautaa tai sitten täysin jumalan hylkäämää Facebookia. Häädetysperma ja mitä nyt näitä kaikkea onkaan. niin. Lentää tällä kertaa Timolta Artun naamalle ja hänestä loihdetaankin talon tuottajaa. Sopii myös näin majoneesiseen päähän. Olette kyllä hyvin nätti tänään. Samoin te. Vitsi, te olette kyllä mukavia. Kuinka täällä hymyilyttää? Oikein hyvin! Hymypatsas, josta asukkaat ovat kilpailleet, päätyy Julialle, sillä Arttu, joka sai äänestyksessä yhtä paljon ääniä, sai tuottajana päättää, kenelle pysti päätyi. Arttu luopui patsasta lähinnä siksi, että hän halusi vakuuttaa muut asukkaat siitä, että hänen aiemmin kyhälemänsä pyttipannu oli vilpitön ele eikä vain toisten perseen nuolentaa. Mä tein sitä pyttipannua teille joka ikiselle mulukulle. Seuraavana aamuna tämä Julian ja Joelin kasvunaamio sessari näyttää ylijäämäklipeltä Halloween viikosta. Siirryttiin 60-luvulle, joten päivätehtävänään asukkaat pääsevät arvailemaan Kekkosen saamaa äänisaldoa. He saavat myös ajan henkeen sopivat kaljuhatut ja pullonpohjalasit. Hyvä, että vihdoinkin Joelin tuuhe ja tukka saatiin edes hetkeksi piiloon. Talossa vilahtaakin hetken aikaa enemmän kaljuja kuin uusnatsien kesäleirillä. Tämä kisa voittaa Paula, joka on jo aiemmin osoittautunut talon poliittisen yleissivistyksen tietäjäksi. Tosiaan, jos mä olisin ruvennut vaikka väittää, että Kekkonen oli kova rocklaulaja, niin kyllä mä olisin parille sen saanut tuolla niin kuin upotettua senkin tarina. Aika isojakin aukkoja yleissivistyksessä on. Vintagetupen puolella päästään ristinaittamaan nykyajan pelistriimaaminen luolamiesmäisen viihteen kanssa. What a fucking nice and wholesome person. Eli Joel, Kristina ja OP pääsevät striimaamaan videopelien sijasta lautapelisession. Oi, se oli lähellä. Se oli todella lähellä. Tämä on täydellinen tilaisuus minulle avautua siitä, kuinka paska peli Gimble on. Sen pelaamisesta syntyy lähinnä saatanallinen meteli ja nappuloita rasittava liikuttaa. Niin ihmisiä, jotka valitsevat lautapeli-iltoihin peliksi Gimbleen, ei voida luottaa millään tasolla. Ja toivon heille vain kaikkea pahaa. Asukkaat pääsevät myös toteuttamaan taiteellista puoltaan Kyllitädin jalanjäljessä. Topikoira oli ihana ja samaa sukupuolta kuin kessu. Ikävä kyllä, Vili ja Marko kuulivat tehtävän annon nähtävästi väärin ja käyvätkin tarinomaan Kullitädistä. Suu avautui ja hän söi koko madon.
Sä sinne... Se on rakettimäistä. Mä haluun nähdä. Shit! Se oli se. No! Marko upes imuroimaan. Mm. Mä kerkeen imuroida vielä ennen sitä. Jep. Talossa kiertää taikauskoa, että se asukas, joka koskee imurin, saa seuraavana kenkää hanuriin. Marko Raukka kävi imuroimaan, joten katsotaan miten käy. Hyppynaru Loru Maraton toimii yhtenä päivätehtävänä, eikä se ole yhtään sen fiksumman näköistä kuin miltä se kuulostaa. Karhu nalle, karhu juoksee sisälle, syö hunajaa. Se asukas, joka hyppii eniten, voittaa rahnapalkinnon, jonka voi käyttää tulevassa huutokaupassa. 215. Palkka. Koska mä olen naisille hävinnyt. Missään asiassa vielä. Fuck. 192. Paula on voittaja. Kiitos. Paula. Kun Vintaketupen puolella pinkaistaan 70-luvun tunnelmiin, ruokaa väsätään ilman peukaloita. Ennen kaikki oli paremmin. Mitäs vittua täällä tapahtuu? Nah. Sex, bum bum bum. OP ja Joel, jotka ovat yhtä notkeita kuin näkki leipä, pääsevät vastuuseen joogavideosta. Noin, siinä se on. Noin. Sieltä se tulee. Jos jostakin syystä joku teistä oli vielä siinä uskossa, ettei Vili muka marssinut taloon suoraan helvetistä, asukkaille selviää, että hän vihaa lettuja. Toi haju on aivan hirveä. Joo. Koostumus. Miettikää ihan oikeasti järjellä. Kun sä puroset tätä, joo, niin miksi tää menee? Ei miksikään. Tää jää sun hampaiden väliin lillumaan. Tui mistä nää on tehty? Jauhosta, kananmunasta. Sokerista. Niin. Minkä takia semmoisen paskaa kukaan alkaa syömään? Kaus. Pureskele rauhassa. Eiku nyt... 80-luvun kotivideoiden innoittamana asukkaat joutuvat kuvaamaan koko päivän My Day-videota. En henkilökohtaisesti nähnyt tämän päivätehtävän pointtia, sillä tiedättehän he ovat kameroiden edessä jo muutenkin 24 tuntia vuorokaudessa. Oliko tämä kenties jokin tuotannon ovella juoni yrittää mainostaa 247 vai mitä? Ainakin se sai asukkaat aktiiviseksi. Näettekö sen? Näet sä, tätä ei pidä lähestyä, mutta minä tein poikkeuksen. Levyraatissa asukkaat arvostelevat toistensa lauluesitykset, ja jos ei näillä levytyssopimusta irtoa, niin ei sitten millään. Liperi, etäkä juoda sinne! Myöskin kirjasto ja toripoliisi! Mikä löytyy kauppaketti? Annan sille 9... Ei kun klassinen numero käytö! Asukkaat pääsevät myös keksimään erilaisia käyttötarkoituksia sukkahousuille. Pakon edessä ihminen käy kieltämättä luovaksi. Hei, lost. Hands free. Hyvä. Hyvä ope. Puuttuuko keittiössäsi suodatin sun kotikokkauksille? Ei puutu enää, ota sukkahousut pois jalasta! Aine purkkiin ja se on siinä. Niin sitten vaatatte näin ja sitten vaan... Koko matka tulee! Käsissäni on pale ale suodattamaton. Olut, et sä voi... Tehdään noin. Voi voiko noin tehdä? Seuraavana aamuna BB ilmoittaa viikkotehtävän päättyneen. Asukkaat pääsevät myös näkemään videoidensa saaman vastaanoton hedelmiä TV:stä. Nouse! Appista! Vitsi! Noniin. Kovaa! Oi! Oi ihanaa! Kylläpä sydäntä lämmittää. Niin lämmittää. Ihan mielet.
Oi. Kyllä, kyllä. Oi vaan loistavaa. Onpa kiva saada positiivisen kova. Kovaa suoritus. Ysärimeiningiltä ei kuitenkaan luonnollisesti säästötä, sillä päivätehtävänä asukkaat saavat perseillä tai jotakin. Etukumi puhki, eli yksi pyöräinen. Trippaloski. Mitä ihmiset edes tekivät 90-luvulla? Tämän epämääräisen kilpailun voittoon katsojat äänestivät yllätys yllätys Kristiinan. Yllätys. Huutokaupasta asukkaat saavat huudettua itselleen jälleen erilaisia asioita. Niin kuin muun muassa ysäri bibikset. Bibikset valuvatkin taas varsin tuttua draaman ränniä pitkin. Ensin pidetään hieman hauskaa. Sitten Kristiina saapui jo hänen tavaramerkikseen muodostuneeseen känniseen tuskan psykoosiinsa. Vesi. Vittu paha. Hyvin. Ja pieni riitakin saadaan aikaiseksi, jonka Joel mielellään selostaa muille kisakatsomassa keikkujille. Julia alien päissä sekoille. Vili provosoi tarkoituksella palaita jumistämättä. Marko puolustautuu. Tiivistettynä Marko on aiemmin läiskässyt Paulaa perseelle. Paulan nyt jo käpertyessä kuin klonkku sohvan nurkkaan on Julia taas julistamassa sitä, kuinka hänelle ei olisi ok, jos hän olisi Markon nainen, että toisen naisen pakaroita on lähestytty läimimistarkoituksissa. Hänellä on vähän avarakatsaisempaa kuin teillä kahden esimerkiksi. Jos sulla on ihminen, ketä sä rakastat, niin sun ei tarvii hakea sitä ideaa. Pakko vähän päästä läpsiä perseelle. Tässä ei mitään järkeä. Kuinka sä oot ollut sun jätkäskan? Vähän aikaa. No kuinka kauan? Jos mä sanon vähän aikaa, niin silloin se asia ei kuulu nyt tähän. Ei, mutta kuinka kauan te ootte ollut? Kun et sä tiedä luottamustasossa, sä et tiedä yhtään mistä. Ja nyt Julia hyökkää Markoa vastaan. Jos mä en puhu edelleenkään susta, mutta jos mä sanon mun mielipiteen siinä, että mistä mä en tykkäisi, niin se ei liity suhun. En ole syyttänyt sua kertaakaan mistään. Pidän sua vieläkin yhtenä mun parhaana kaverina täällä. Oikeesti pidän. Niin. Loppuillasta Paula sementoi jälleen alfanaaraan asemansa. Love your style. Vili, mene nukkumaan. Mitä mene nukkumaan? Anna meidän nauttia vielä. Imekään nyt itteenne perkeleet. Pivistä jäljiltä talo onkin seuraavana aamuna yhtä siistissä kunnossa kuin Kessun kalsarit. Ja Kööri herääkin varsin käsin kosketeltavan krapulatilaan. Mäkin oksensin. Mitä? Muiden asukkaiden pahaa oloa ei varsinaisesti helpota se, että BB toimittaa Kristiinalle hänen huutokaupassa huutaneensa voima-aamiaisen. Näytä se! Näytä! Markon huutama sika säkissä ei suureksi pettymyksekseni sisältänytkään niputettua alastonta sovinistia, vaan kaikenlaista mukavaa. Pieni paljon olutta, pizzaa, piparia, perunavastoja, pullaa, pepsiä, parhaita vintagevideoita, tahilla sauna. Myös Vili saa kuulla hyviä uutisia. Facebook-sivulta tunti sitten. Tänään avataan ovet taas kello 16 ja kello 00 loppuu anniskelu. Kato, 00. Eli auki on. Kaikki hyvin, Vili. Kaikki hyvin. Eikä pubi ole auki. No niin. Pubi on auki. Minkä kurssin Vili aikoo käydä heti PP:n jälkeen? No. Konkurssi. Myös Vilin viikolla itsensä taikoman energian on nähtävästi vienyt krapula sutjakasti mennessään. Päivätehtävä do it yourself alias turnaus. Valokuvaaja, mutta jos silloin pakkomielen naisiin. Tirkistelijä!
Perverssikuvaaja! Semmonen, mikä se seuraa naisia. Se seuraa. Stalkeri! Stalkeri! Hele! BB päätti jakaa kuuman perunan tapaan satunnaisesti rangaistuksia asukkaille. Voisin tarjota näille lisää kontekstia, mutta mielestäni tällä kertaa klipit puhuvat paremmin puolestaan. Easy. Nonni. No niin, tulee. No niin, nyt ylös. Korvajuuressa niinku käynti. Niin se ei käsi aika hyvin. Tiedätkö? Mä nyt sätkis siinä. Nauti. No nauti. Mikä on sun lempiraptorimerkki? Onko se Toori? Tällä kertaa häätöäänestyksessä olivat Paula, Kristiina, Vili, Julia ja Marko. Yllättävillä tuloksilla jatkettiin myös tällä viikolla, kun Marko viskattiin tähtiportista pihalle. Moi! No hei, moro! Marko pysyi koko matkansa aikana hyvin neutraalina perusjamppana. Hän harvoin oli se ihan kaikkein mielenkiintoisin seurattava, mutta hän todellakin ansaitsi päästä niin pitkälle kuin pääsee. Ollessaan jatkuvasti aktiivinen kaikkien talon asukkaiden kanssa, eikä juuri koskaan joutunut taka-alalle. Mun tuli muuten yksi juttu mieleen, kun Marjatta sanoi, että se käy se, mikä se sohva istunut, se. Niin onkohan se löytänyt itse mustan tahkasohvalle? Siinä tämänkertainen viikko katsauksemme. Kiitos seurasta, rakkaat katsojat. Me näemme taas ensi videolla. Moi.